Niin, vastakkain siis Korisliiga 6 Lappeenrannan Namikka, joka on hävinnyt kuin 4 tämän kauden aikana täällä urheilutalossa. Lappeenrannan Namikalla tosin olla 3 ottelun tappio putki, Vilppaalla puolestaan 7 peliä takkiin putkeen, eli siinä mielessä pisteet olisivat vierasjoukkueillekin enemmän kuin tarpeen. Lalukba korin alla sitten pallokulmaan Ahoselle, ja Ahonen avaa pisteiden teon, ja Vilppan peli perustuu paljon 3 pisteen heittoihin. Ne heittävät niitä melkein yhtä paljon kuin kakkosilla. Pekkola ja hänen kolmosensa sisään, se tasoittaa pelin 12-12. Lawrence Hämme Suotamoa vastaan. Hämme 2 pistettä. Pitkästä aikaa kori Vilppalla. Burgess tulee kaaren taakse. Puolustainen Scott, ja Scott heiluu siellä. Kyllä ja mennään riistokin saada aikaiseksi, ja Burgess huolimaton syöttö Stamper Scottille, ja sitten joka pääsee tästä vielä kokeilemaan kavennuspisteiden tekoa. Kulmasta Ahonen. Ahonen 3 pistettä, niin se onkin vain pisteen peli puoliajalla. Lappeenrannan johto nyt suurimmillaan, se on 11 pistettä. Suokaa Lalukpa ja hänen hukkinsa uppoaa. Stamper Kulhalle, joka tuli hetki sitten sisään. Joka tunnetaan juuri tuosta, eli omasta heittotaidostaan kasvattaa kotijoukkueen johdon 14 pisteeseen. Eroa 10 pistettä, kellossa reilut 3 minuuttia. Burgess lähtee ajoon Turnia vastaan, ja Vanjoki saa tilaa ja upottaa kolmosen. Viljami Vanjoki. Siinä alkaa olla jo hiukan ratkaisun makua tähän peliin. Lappeenrannan 3 ottelun mittainen tappioputki. Se menee poikki. Lukemin 88-74, jos ei Scott tästä nyt jotain vielä keksi. No ei keksi. 14 pisteen voitto kotijoukkueen Lappeenrannan Namikalla.